terveisiä tätä Rio de Janeirosta. Nyt on iltabileet. Tultiin Camilla ja Julian kanssa taksilla tänne satamaan. Ja täällä on tämmönen uusi menomesta. Satanaa, vittu satanaa. Satamaan. Pohtuu. Okei, okay, satamaan, okei. Okay. Tämmönen Pankku Arena Original on tullut. No eihän nää valomainokset, no tossa näkyy. Tää on ilmeisesti joku pankki, it's sponsored by a bank. Jaa, pankki, pankki. Sano heikko lenkki. Sano heikko lenkki. Joo, kyllä. Ja tuota, kirppis, ja kulaus. Kirppis. Elämäni munnaus. Ostettiin tuolta sedältä tuosta tämmöset kaipikset, tai siis mä ostin. Se tuosta tekeekin itse asiassa, kun näette, tässä on tämmönen kiva tiski ja sieltä menee vähän kasassaan. Ja... Tää on vähän tällaista täällä tää elämä, että täällä ei paljon niinku sillain vartioida näitä juttuja. Täällä ei ketään kiinnosta mikään alkoholiluvat, tai siis en mä tiedä kiinnostaako vai ei, mutta ainakaan samalla lailla kuin Suomessa. Jos me tilaan tästä tämän kaipirinja, niin mä voin mennä tämän kanssa vaikka tonne seuraavaan baariin tai sisälle tai ulos tai mihin suuntaan vaan. Että se on ostettu, niin se on ostettu. Ja... Moro! Olen tamperelainen. Minä olen kans. Joo. Aika siistiä. Joo. Kyllä. Kyllä. En mä tiedä. Seuraavaksi mennään sitten kohta porteista tuonne sisälle. Meillä on lipu tossa, että me ollaan saatu Camillan kaverin kautta vähän halvemmalla nää liput. Joo. Mais barato. Ingressus mais barato. Joo. Pranosu. Cause of the... My friend's mother is a manager of the one of the banking agents. Yeah. That's why we have gotten the tickets with some discount. But it's nice. There's a new place in Rio. It's a legacy of the Olympic Games. There is a tramway. It's the first one. Joo, tossa meni ratikkakin. Aika siistiä. Junia. Junia. The Pico Junia. Pico Juni. Ei. Joo. Make sense? Tavallaan pikkujuna. Okay. Pikkujuna meni. Yes. Ei muuta kuin chin chin sauji ja taco. Ache. Ache.